kaikille ja aivan mahtavaa syksyä. MG5 on ollut mulla aika tarkkaan nyt vuoden verran ja mittariin on kertynyt jo pikkusen yli 30 000. Ja koska auto on 2 vuotta vanha, pitihän se käyttää huollossa, jotta kaikki takuut säilyy. Ja kyseessä on niin sanottu laajempi huolto, joka tehdään joka toinen vuosi. Se maksaa 250 €. Käyn tuossa pikkasen läpi, että mitä kaikkea se huolto nyt sitten sisälsi. Ja kyselin myöskin siitä akun lisälämmittimen toiminnasta ja myös se mitattiin. Ja toteamus oli, että lämmitin toimii aivan niin kuin on suunniteltukin. Eli se lämmittää noin 20 asteeseen akun lämpötilan, sen esilämmityksen. Ja se on kuulemma optimaalinen, näin todettiin. No, totuushan on, että se nyt ei ihan hirveän nopeasti sitten kylmillä tule edelleenkään lataamaan, mutta nyt siellä ainakin on kaikki uusimmat päivitykset siellä akun latausjärjestelmässä. Ensi talvi sitten näyttää, että onko latausnopeudet noussut. Onneksi mulla on tosi harvoin tarvetta missään todella kaukaa käydä, että aika pitkälle näillä kotilatauksilla pärjää. Puolassa oli kiva juttu semmonen, että Ruotsissa oli aloitettu kampanja, että autoihin halutessaan saa roiskeläpät. Ja totta kai mä ne halusin. Ja ne on itse asiassa todella tyylikkään näköisetkin, että ne integroituu autoon ihan hienosti ja suojavat varmasti maalinpintaa aika paljon. Mutta mä käyn tossa ton huoltoraportin pintapuolisesti läpi, niin näette vähän, että mitä kaikkea MG tarkistaa autossa. Ja oleellista tietenkin on myöskin se akun kunto, eli myöskin akun kunto mitattiin, niin siitäkin on nyt ihan paperilla mitattua faktaa, mitä on ensimmäiset 30 000 ja 2 vuotta tehnyt. Katsotaan. Okei, eli käydään vähän läpi, mitä tässä MG:n laajemmassa huollossa tehdään. Eli jotta auton takuu säilyy voimassa, pitää se käyttää kerran vuodessa huollossa ja joka toinen vuosi on joku toi perushuolto ja joka toinen vuosi on sitten toi laajempi. Ja toi perushuolto maksaa 150 € käynti ja tää laajempi oli 250 €. Ei mun mielestä nyt mikään superhalpa, mutta taas vertaa moneen muuhun tai monen muun automerkin huoltoihin, niin voisi olla törkeämpikin. No eli nyt oli tosiaan tää laajempi, kalliimpi huolto, niin mitä siihen sisältyy, niin aika paljon täällä näyttää olevan lähinnä tarkistuksia. Eli näköjään testataan, että kaikki hallintalaitteet toimii ja ei ole vahinkoja, vikoja missään tuulilasissa, pesurissa tai muualla. Turvavarusteiden tsekkausta. Lämpärit toimii, kässärit toimii. No, patteri on vaihdettu näköjään ja kaukosäätimeen öljytty kaikki ovet ja saranat. Okei, ja sitten tietysti on tää mun mielestä aika tärkeäkin juttu. Eli on juurikin tämä akun kunto, eli siellä on ollut tarkistushetkellä 94% virtaa siellä akussa ja tää state of health eli akun kunto on 97. Eli mun mielestä tää on ihan hyvin linjassa mitä odotinkin, että autolla on nyt 30 000 ajettu ja se on 2 vuotta vanha, niin sieltä on 3% kadonnut ja se on aika tyypillinen tolle LFP-akulle, että parin ensimmäisen vuoden aikana se menettää eniten niin kuin kapasiteettiaan ja sen jälkeen se pitäisi tasaantua. Eli toivoisin ja
hieman olettaisinkin, että se ei tosta nyt mitenkään kauhealla vauhdilla lähde kiihtymään alaspäin. No sitten ovat tarkistaneet 12 voltin akun, että se on kiinni ainakin ja korkeajännitekaapelit sekattu, jarrunesteet sun muut. Ja sitten tietysti nuo jäähdytysjärjestelmän, että siellä on ok kaikki ja mitattu paljonko se kestää pakkasta. Ja näköjään vaihdettu noi raitisilma suodatinkin, joo, 2 vuoden välein. Ja sitten mitäs täällä oli vielä muuta tehty. Okei, noita jäähdytysjärjestelmän nesteitä ei ole vaihdettu, ne vaihdetaan vaan näköjään 4 vuoden välein. Eli nämä on näköjään sen korkeajännitesysteemin ja akuston tarkistusjuttuja. Joo, eli näköjään samalla 4 vuoden välein vaihdetaan se niin sanotun vaihteistonkin nesteet, mutta ei ole nyt siis tarvetta ollut. Laakereiden tarkastukset sun muut. Renkaat on mitattu. Ja hyvin on vielä kesärenkaissa onneksi kulutuspintaa. Alustaa on näköjään tarkistettu ja jousitusta. Okei, ja toi jarrunesteet on siis vaihdettu. Rengaspaineet näyttää olevan ja tsekattu, että siellä on paikkapullo tallella. Joo, siellä on. Okei, ja sitten tietysti on noin ruostejutut. Elikkä siellä olikin toi oma välilehtinen kokonaan tolle ruosteasioille. Oisin aika huolissani, jos 2 vuotta vanhasta autosta alkaisi ruostetta löytymään. Eli auto on nostettu ylös ja pohja on tsekattu. Joo, lampun alla ovat kattoneet, että siellä ei ole mitään vaurioita. Kaikki noi auton paneelit käyty läpitte. Lattia. Okei, ja sitten noita alustan osia, että siellä ei ole mitään ruostetta. Okei, ja sitten noi, missä kunnossa on maali. Keskitytty johonkin tiettyihin alueisiin vielä oikein. Niin okei, tuossa on erikseen vielä niin toi konepeli etuosa tsekattu. No siihen aika usein, ainakin vanhemmissa autoissa, niin on kiveniskemiä kertynyt. Joo, ja totta kai auton alaosa niin on kovemmilla. Ja luukkujen toimintaa ja tavaratilaa tsekattu. No ei onneksi autosta löytynyt mitään huomautettavaa, mutta äkkiseltään tuntuu siltä, että tämä niin sanottu laajahuoltokin niin on lähinnä laadunvalvontaa, että lähinnä nyt näyttää, että tarkistetaan, että auto on kunnossa, ei ole mitään takuun alasta korjattavaa, eli käytännössä ne mitä sinne on tehty, niin on se jarruneste vaihdettu ja se raitisilmasuodatin, niin okei, ja pissapoika oli täytetty. Se nyt oli tässä huollossa tietysti positiivista, että Ruotsista vissiin oli aloitettu kampanja, että halutessaan saa noin roiskeen läpät. Ne oli vissiin oletuksena eteen, mutta paketissa tuli eteen ja taakke, niin ainakin Lahden Hedinillä olivat niin reiluja, että lupasivat laittaa kaikkiin nurkkiin läpät paikoilleen ja
siistiä työtä olivat tehneet ja ne on aika huomaamattomat, mutta varmasti suojaavat aika paljon autoa sitten kiven iskemiltä jatkossa. Semmonen oli sitten MG-huoltoraportti. Tosi kiva juttu, että mitään oikeita vikoja ei autosta löytynyt myöskään tuossa takuutarkastuksessa. Ei ole mitään isompaa kulumaa missään. Minä olen edelleen tosi tyytyväinen autoon ja jännityksellä odotetaan taas minkälainen ensi talvi tulee. Olettaisin, että talvi tulee sujumaan ihan mukavasti, kunhan ottaa huomioon sen, että pidemmillä reissuilla niin se akun lataaminen ei välttämättä tule ole supernopeata edelleen jatkossakaan. Mutta tällä hetkellä niin todella tyytyväinen on autoon, en kyllä hetkeen ole vaihtamassa mihinkään muualle. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Oikein mahtavaa syksyn jatkoa teille kaikille ja tilailkaa nyt kanava, jos nämä mun videot kiinnostaa. Moi moi!